Moi! Miten meidän aivot suojelee meidän itsetuntoa ja mielen rauhaa? Välillä meidän aivot kaunistelee tai vääristelee asioita, jotta meidän olisi helpompi sietää meidän tunteita ja sietää meidän maailmaa. Suurin osa ihmisistä uskoo, että he on keskimääräistä parempia kuskeja. Tämä on tietenkin matemaattisesti mahdotonta. Tämä uskomus voi maksaa oman tai jonkun toisen hengen, mutta tästä ajatuksesta tulee hyvä olo, ja se on tärkeintä, eikö niin? Meillä on usein turvallisempi olo, jos meillä on sellainen tunne, että me hallitaan asioita. Kun ihmiset heittää noppaa, niin jos me halutaan iso numero, niin monet meistä heittää vähän kovempaa, ja jos me halutaan pieni numero, niin me heitetään vähän hiljaa. Tämä osoittaa, miten me tavallaan huijataan itseämme, että me voidaan hallita monia sattumanvaraisia asioita. Usein ihmisellä on turvallisempi olo silloin, kun hän on kuskina. Silloin kun hän istuu vieressä, niin hän pelkää enemmän. Joskus pelko on varmasti aiheellista, mutta joskus meillä on myös valheellinen turvallisuuden tunne ratissa. Esimerkiksi silloin, kun me ollaan nukuttu tosi huonosti tai kun me ollaan yli 80-vuotiaita. Mä en sano, että kaikki yli 80-vuotiaat on huonoja kuskeja, mutta monet asiat on monimutkaisia meidän planeetalla. Me uskotaan, että on joku hopean nuoli, joka ratkaisee kaikki meidän ongelmat. Se tuntuu hyvältä, että asiat on yksinkertaisia ja tuntuu hyvältä uskoa, että kaikki ongelmat ratkeaa rahalla. Usein se hopean luoti on joku hieno kiiltävä tuote, joka maksaa paljon. Vaikka monissa tapauksissa voi olla järkevää aloittaa ilmaisista asioista. Mä annan esimerkin. Jos haluaa tehdä hienoja videoita someen tai YouTubeen tai jonnekin, niin voi olla järkevää ensin harjoitella puhelimella. On hyvä ymmärtää, miten tärkeitä esim. Valaistus ja puhetaito on. Ei pelkästään kamerat ja muut laitteet. Niin valaistus ja puhetaito, ne on molemmat asioita, joita voi kehittää myös ilmaiseksi tosi paljon. Eräs ulkomaalainen sanoi kerran haastattelussa, että ainoa tapa oppia suomen kieli on saada suomalainen tyttöystävä. Mutta onko se totta? Monet meistä varmaan tuntee pareja, joissa on suomalainen tyttöystävä tai poikaystävä, mutta ulkomaalainen ei kehity juuri ollenkaan suomen kielessä. Mä väitän, että joissain tapauksissa se voi jopa vaikeuttaa suomen oppimista, että seurustelee suomalaisen kanssa. Sä ehkä hymyilit tolle ulkomaalaiselle, joka sanoi, että ainoa tapa oppia suomen kieli on saada suomalainen tyttöystävä, ja muille esimerkeille tällä videolla. Jotkut teistä ajatteli ehkä vain sitä tyhmää työkaveria tai naapuria, mutta oletko sä varma, että sulla ei ole samanlaisia ajatuksia muilla elämän osa-alueilla? Sä varmaan ymmärrät, että tyttöystävä ei ole ainoa tapa oppia vieras kieli, mutta ehkä muilla elämän osa-alueilla on joitain samantyyppisiä ajatuksia. Mä olen aika varma, että mulla on joitain yhtä yksinkertaisia ajatuksia. Jotkut asiat vaikuttaa helpommilta kuin ne oikeasti ovat. Me nähdään, miten paljon jossain ravintolassa on asiakkaita, ja me ajatellaan, että toi olisi tosi hyvä business. Me ei nähdä kadulla niitä ravintoloita, jotka meni konkurssiin.
Me ei nähdä niitä ravintoloita, joiden kokki palkattiin töihin kilpailijalle ja ravintolan omistaja ei löytänyt uutta kokkia ja hän alkoi itse laittaa ruokaa YouTube-videoiden avulla. Selviytymisharha vääristää usein meidän ajattelua. Menestyvät ihmiset tekee hienoja videoita ja kirjoittaa hienoja kirjoja, mutta me ei nähdä yleensä kirjoja ja haastatteluja niiltä ihmisiltä, jotka epäonnistui. Me ei nähdä hienoja TED-esitelmiä niiltä, joilla oli rajoittavia uskomuksia, jotka esti heidän menestyksen. Me ei kuulla niistä henkilöistä, jotka oli tosi lahjakkaita, mutta heillä oli niin huonot sosiaaliset taidot, että kukaan ei luottanut heihin tai kukaan ei halunnut tehdä yhteistyötä heidän kanssa. Toisaalta, jos on aina realisti, niin ei ehkä uskalla yrittää mitään ja ei uskalla alkaa seurustelemaan kenenkään kanssa tai ei uskalla mennä naimisiin. Sanotaan, että joku haluaa olla ammattitaiteilija. Vaikka tästä ihmisestä ei tulisi maailman parasta piirtäjää, niin siitä voi olla silti yllättäviä hyötyjä. Se voi silti rikastuttaa meidän elämää tosi paljon. Mä sanoisin, että kaikki pitkäjänteiset projektit opettaa meille hyödyllisiä asioita. Vaikka sä et tarvitsisi suomen kieltä sun töissä tai missään oikeassa elämässä, niin suomen kielen opiskelun ansiosta tulevaisuudessa on todennäköisesti helpompaa oppia muita kieliä, koska sulla on kokemusta kielen oppimisesta nyt enemmän. Jos me oltaisiin tiedetty, kuinka kauan jonkun asian rakentaminen kestää, niin me ei oltaisi ehkä koskaan aloitettu jotain tärkeää projektia. Jotkut ajatusvinoumat ja harhainen optimismi on toisinaan hyödyllisiä. Olisi hienoa, jos sä voisit jakaa tätä videota sun verkostoissa ja sun kavereille. Sulle se on vain muutama klikkausta, mutta tälle kanavalle se merkitsee tosi paljon. Nähdään taas. Moi moi!